No voisin sanoa, että aika fantastinen sienivuosi on ollut ja tietysti jatkuu edelleensäkin. Monet sienet, jotka eivät tavallisesti tule niin kuin kaikki kerralla, niin ovat nyt sitten ilmaantuneet pitkin syksyä. Ehkä haperot jäi pikkasen vajaiksi, sillä niitä oli vähemmän, mutta muita sieniä todella paljon ja kausi jatkuu vielä. Metsästä löytyy nyt sitten suppilovahveroa, mutta tietysti voisi suositella, että suppilovahveron sijasta opettelisi vaikkapa nyt kuusilahokan tai varsin eksoottisen tällaisen uutuuden kuin sikurirousku, jota todella kannattaa kokeilla sekä ihan syöntimielessä, mutta myöskin pikkelöitynä.